Metsät on aina ollut suomalaisen hyvinvoinnin lähde. Ne on tuonut suojaa, lämpöä ja tuloja. Näiden tulojen kautta me ollaan pystytty kehittämään meidän yhteiskuntaa siihen, missä me tällä hetkellä ollaan. Sen vuoksi metsien kestävä ja vastuullinen käyttö on myös tosi tärkeää jatkossa. UPM on Suomen suurimpia metsänomistajia. Yhtiön metsissä meillä on ollut mahdollisuus tutkia ja kehittää kestävää metsätaloutta. Me ollaan voitu myös soveltaa sitä yksityismetsiin, sekä näistä menetelmistä on kehitetty UPM Forest Action-ohjelma. Ohjelma on tekoja maaperän, vesistöjen, ilmaston, luonnon monimuotoisuuden sekä sosiaalisen vaikutuksen hyväksi. Unsere Zukunft hängt von gesunden Wäldern ab. Wir müssen Lösungen für den Verlust an Biodiversität finden und unsere Auswirkungen auf das Klima reduzieren. Sonst haben wir hier keine Zukunft mehr. UPM has the resources needed to improve forests, and we really share a passion for pushing things forward. Our large-scale restoration of coniferous forests and strategic use of multi-age harvesting techniques have helped all forms of life thrive, and we've seen the forest thrive, grow, and become better than when we first harvested it. El clima en el mundo está cambiando rápidamente y en UPM estamos trabajando en la solución. La materia prima renovable que producimos aquí en Uruguay ofrece una alternativa sostenible para millones de personas en el mundo. El programa Forest Action de UPM muestra acciones concretas que estamos haciendo y establece medidas específicas para los temas relevantes para la forestación. Metsä on aina kiinnostanut mua itseeni. Lapsuuden leikit oli metsässä. Nyt harrastukset liittyy metsään. Suunnistus, maastopyöräily ja metsästys tapahtuu metsässä. Für mich ist der Wald ein Ort der Erholung und Stille. Es gibt keinen besseren Weg der Hektik des Alltags zu entfliehen, als eine Runde im Wald zu laufen. I have spent my entire life in the forest, whether it was fishing, hiking, gathering berries and mushrooms. Forests mean more to me than just a source of income or having the ability to go to work and have a job. Venir al monte es un momento de desconexión, pero también de reconexión con lo que realmente importa. Es el contacto con la naturaleza que permite recargar energías y a su vez la satisfacción de ver el impacto positivo que nuestra actividad produce.